Mikko Viitikko, paljon ollaan puhuttu Lahden hyökkäyspäästä, mutta kyllä se puolustus on vähintään yhtä tärkeä. Mitäs mieltä siitä, että minkälainen esitys tarvitaan Honkaa vastaan? Me ollaan nyt pelattu aika monta kertaa Honkaa vastaan, tai pari kertaa heti tämän koronan ja koronatauon jälkeen. Et Honka tykkää pitää palloa ja mielestäni me ollaan onnistuttu puolustaa hyvin niitä vastaan. Et yksi maali kahdessa pelissä ne on saanut, niin se on hyvä tulos ja lähdetään jatkaa siitä, että me ollaan mun mielestä puolustettu tiiviisti niitä vastaan ja ehkä nyt kauden alussa on ollut vähän vuoristorataa sen puolustuksen suhteen, mutta otetaan ne hyvät asiat, mitä me ollaan Honkaa vastaan nyt pelattu, niin ne on kumminkin lähimuistis, niin yritetään jatkaa siitä. Joo. Mites muuten otteet? Mihin oot tyytyväinen tällä kaudella omassa pelaamisessa? No, kyllä mä oon ihan tyytyväinen omaa pelaamiseen. Kupin, siinä on tullut pari virhet, mutta niistä pitää oppia ja en mä tiedä. Tässä on nyt jätkää hyvässä kunnossa, pysyn kunnossa, niin pitää pelaa vaan tasaisen hyvin ja koittaa pelaa se oma rooli niin hyvin kuin mahdollista. Joo, mikä se teidän vähän isompien pelaajien panos tulee olemaan tuolla vaikka erikoistilanteessa? Niitä talvella muistaakseni aika hyvin hierottiin, että tuli siitä erikoistilanne maaleen, niin missäs mallissa ne lepää sun mielestä? Ei. Meillä on mun mielestä kookas jengi ja meidän pitää olla vaarallinen joukko erikoistilanteessa. Me ei olla tähän asti oltu, mutta meidän pitää siihen panostaa enemmän. Joo. Mikä Honkaa vastaan tekee siitä semmoisen, että niistä tulee semmoisia taistelupelaajia ja pari semmoista puolustusvoittoa on otettu sieltä, niin mikä siitä tekee semmoisen, että ne pelit on vähän sen näköisiä? Ehkä se on vähän semmoista kissahiirileikkiä, että Honka tykkää pitää palloa ja sit me juostaa pitkää pallon perässä, sit me saadaan se pallo, niin Hongalla on semmoinen nopea prässi siihen, niin siinä tulee paljon kaksinkamppailuita ja paljon äijä on samassa tilassa, niin ehkä siitä syntyy semmoinen tietty sähkö siihen. Joo. Aikaanko Lahti näyttää heti, eikö 50 minuutin jälkeen, että kuka määrää Lahden alakerrassa? Todellakin. Ne tulee nähdä samanlainen peli kuin viime kaudelle. Oliko se 3-0? 30 minuuttia. Et samanlainen ilme siihen alkuun. Minkä näköinen ottelu sieltä tulee tällä kertaa, kun tavallaan tuttu vastustaja? Joo, tuttu vastustaja. Ollaan me kohdattu 3 kertaa tämän puolen vuoden aikana. Vastaan tulee kova joukkue hyvillä yksilöillä, joilla on hyvin selkeä pelitapa ja se peli-identiteetti. Niin ei yksinkertainen, mutta niin monimutkainen, mutta ne tekee siitä yksinkertaisen. Meillä pyritään tiettyihin asioihin vastaamaan kadottamatta itse sitä omaa peli-identiteettiä meistä, sitä suoraviivaisuutta oikeassa aikassa, oikeissa tiloissa siellä kentällä. Mutta iloinen, että nyt viikon periaatteessa ollaan pystytty harjoittelemaan pitkästä aikaa ja pystytty keskittyä sekä muihin asioihin ja myös nyt nämä 2-3 viimeistä päivää ollaan pystytty keskittyä tulevaan vastaan. Haluan nähdä semmoisen voittavan joukkueen asenteellisesti ja muillakin osa-alueilla. Syyn on se, että meillä on ollut tuossa hailahtelu pelien välillä ja meidän pitää pystyä niistä ottaa se oppi ja parantaa ne tietyt asiat, että me pystytään konkretisoimaan se 3 pisteellä ensimmäisellä voitolla kotipelissä, mikä meillä on tärkeää. Kyllä, vieressä on otettu voittoja ja sanotaan, että oikeat ottelut on voitettu, mutta meidän pitää pystyä myös noit kärkipään joukkueet nappaa pisteitä, välillä yksittäisiä pisteitä ja välillä voittoja, niin nyt asenne ja luotto ja tähtäys on siihen, että nyt kotiotteluista otetaan pisteet kotiin. No just näin. Missä sä odotat onnistumista sitten, kun Honka tulee tänne näin, muuta kuin että asenne on kunnossa? No, tilantevaihdoissa, joukkuepelaamisessa, tilantevaihdoissa sekä puolustussuunta että hyökkäyssuunta. Meidän puolustussuuntaan se pitää pystyä korjata selkeästi ja hyökkäyssuuntaan meidän pitää konkretisoida se vaarallisuus maaleilla. Joo. Oliko tänään hyvä meininki treeneissä? Oli hyvä meininki. Meillä oli eilen vapaata, niin tänään vähän taktisia ja teknillisiä asioita käyty läpi.